vasemmalle menee tuossa. Tuo oli ihan vasemmalla juo. Ei tuu vasemmalle, tuu punapaita, niin vittu ammutaan. Mitäs sä näet tuolla? Ihan kuva etäisyys. Tuolla ylhäällä näkyy. Rinteessä. Ne vetää kaukotulta sieltä takaa. Joo, vähän maatoja tuon raikosen ippaa. Osuma pois on. Kuolit! Väärä lippa. Osu. Mennään ratana. Pyry vaan tässä. Pank. Tuo on terve ääni. Tiedähän sinun taakun kohdalla voi ampua saa siitä. Tekkuu vasemmalle. Vai ei vähän varma. Lippaa. Ei vielä. Me erään pusit kulmasta ikään. Takana! Sinisen auton takan liiri suoraan ees! Se kauempi! Tuulee liikaa, ei mitään jako. Lop lop. Lop lop. Liian viiden. Se on vielä siellä sinisellä autolla. Mikä tilanne oikein? Oi jumalauta. Oho, oho. Voi vitsi, läks. Minne se juoksi? Pakulla nyt jäi. Juoksi tohon niinku rinteen taakse. Okay. Rinteen taakse. Pakulla. Pakulla nyt. Juoksee taakse. Ari siellä ei oo enää. Tuolla mallin takana on. Siellä oikeella mallin takana. Paku kuoli.
Pili. Mennään. Siellä on teemuja. Mä tippuin ekan. Pasi et tippuin ekan. Thank you.